tietysti ja mitä hyvää on pala syöty, niin palaveri ja kohti jättää. Ihan ok. No eilen siellä, että mitä tavoitteita tuota, niin tämän viikonlopun aikana, niin yksi juttu, että vähän selkiytetään tätä ensi vuoden treenaamista. En usko, että tämä hirmu kauan aikaa viepi, mutta että kommentoi ja saapi. Saapi, jos jotain kysymyksiä tullut tai ajatuksia on. No, onhan tämä erilaista kuin pelkkä nopeusvalmennus. Tämä nopeuden valmentaminen, mutta ihan mielenkiintoista. Meillä on kuitenkin urheilijoita paikalla, kenen kanssa tällä tekee töitä, niin se on aina positiivista. Ja kuitenkinhan toiset pitkään ja tehnyt duunia, niin kyllähän nyt ihmiset osaa tietyllä tavalla juosta. Mutta taitoa voi aina kehittää ja toivottavasti sitä nopeuttakin siinä samassa. Tuskaa mä täällä, Marko. Eilisiä kuntopalotestituloksia siellä. Atli Juho vahvistui. Palaverit on pietty ja tuota, niin, nyt juostaan sitten vähän nopeustestiä, mikäli saa hankennut tunnilla. Mutta eiköhän me saa ainakin jonkunlaista aikaa. Jäykkää tuo ilman. Keväässä Taimaa sen projekti etenee. No ei oo enää kuin itsestä kiinni.